Oj, Simon Putk. Ujaa, mä oon Herra Koskinen ja mä ajattelin, että mä tänään voisin näyttää teille yhden korttitempu. Joo, ihan mennään tällä vaan, ei se niin väliä. Mutta hetkinen, käännetään vähän kameraa, niin taas tuohon pöydälle, niin te oikeasti näette, mitä tapahtuu. No niin, ei tiedä tarvi mua sen nähdä, niin se on mitä väliä. Okei, tässä on ihan tämmönen hauska pieni. Otetaan rouvat täältä. Rouvilla on kiva tehdä tätä temppua, mä tykkään. En tiedä mikä siinä on, miksi rouvat on niin kiva. Tässä se on, tässä tempussa se toimii hyvin. 1, 2, 3, 4 rouvaa. Otetaan nämä kaikki rouvat, käännetään ne ympäri. Se tapahtuu näin, tehdään tämmönen pieni taikaliike. Yksi kerrallaan. Se kääntyy ruutu rouva ympäri. Tehdään uudestaan. Pieni taikaliike tuolta kulmasta. Ja nyt se on ristirouva, kun kääntyy ympäri. Tehdään vielä uudestaan taikaliike. Ja nyt se on patarouva, kun kääntyy ympäri. Ja vielä viimeinen taikaliike. Ja nyt se on vaihtunut, että se onkin herttarouva. Ja sitten vielä kertalleen, että taas kaikki oikein päin. Oh yeah. Sitten voi tehdä vähän vaikeammin. Otetaan tätä toisesta kulmasta. Tehdään vielä. Saadaan ne kaikki vaihtamaan väriä. Nyt ne onkin punaisia. Jos halutaan tehdä vielä tätä hienompaa, voidaan ottaa ne rouvat. Poistetaan niistä värit kokonaan. Jokainen rouva on enää ilman taustaa. Oh yeah. Semmonen. Täytyy sanoa, että ei hassumpi vaikka sitten tein. Ei mitään. Kiitos, kun katsoitte. Muistakaa tilaa kanava. Nähdään seuraavassa videossa.